Hei, tässä videossa meillä on ideana käydä tämmöisessä vähän niinku ehkä... Miten se sanoi? Tylsiltä vaikuttavissa paikoissa. Ja tehdä niissä kaikkein hauskaa ja yrittää keksiä mahdollisimman paljon tekemistä. Täpää! Ja voi! Into, mitä ollaan tultu tekemään tänne? We do parkour. Se oli varmaan yksi kamaanista silloin. Ei mitään. This is Presi. Me löyttiin tämmönen kuin tosi creepin näköinen paikka. Totally safe. Meinattiin ehkä mennä exploraa se. Mä oon vaan huolestut tätä. No ainakin täällä on ikkuna. Kaks. Jännä haittaa. Me tultiin tänne. Täällä on putki. Random koloa. Mikähän täällä? Mä oon täällä ei mitään. Näytä. Tyyli vanha vessa tai kummo. Mitäs täällä on? Onko tänne tätä padonsäätöjuttuja vaan? Tuhotaan ne! Ei ehkä. Aijaa. Nää on vanhoja, jos teepit on tossa nappien päällä. Ei tänään enää ole käytössä. Ei toi. Mä eteenpäin. Kasvaa sammalta maassa. No, no, no. Märkä lotti. Jep. Mitä ihmettä? Ketä paikka? Eiköhän mennä. Voisi niinku kengät paskaa kokonaan. Neitsyt mahtaa pilalle. Oli kyllä mielenkiintoinen. Näytä vielä tonne. Katsotaan mitä siellä. Täälläkään ei kyllä ole kauheasti, mutta... Tuossa on kuukaan luo tuohon oveen. Sulla tulee putkia joskus. MP tästä Urban Explorer momentista. No. Tunnetko itse seikkailijaksi? Mä ainakin. No en oikein. Heitä nyt. Haasteita. Mä oon valkoinen. Oh! Entä mulla meni varvas suoraan tosta läpi? Samuulilla on hyvät vaatteet parkouriin. Nää on. Sähän meni hyvin. Anna kun. Into, eikö se ole hauska mistä? Tää on. Okei, nyt. Nyt Juha Mokka näyttää. Sieltä tulee... Ylös. Tää on se ensimmäinen ohjaaja junnuille. Housut ylös, jos on tiukka. Kato! Ei se ollut vaikea. Au! Sehän meni. Ai, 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 ai! Kui sukki näyttää. Oh, ei hästi kannata. Pärjätä sinä tonne ylös. Tulee näyttää hattu perässä. Mä pykeen. Mä antaa meistä voimaa. Onko se ton video? Joo. Loistavaa. Sä oot video teho. Näin sitä hattu. Me ei pitää leikata tätä pois. Älä jälkeen tuon video. Tuo videota pois. Tuo menestä. Yes! Yes! Joo! Ja Samppa kivasti edessä. Uusinta. Ja rampa selällä. Uusinta. Ei mitään semmoista, kun mä tein sen. Uusinta. Oi jumalauta. Mä jätän mun pyörän kyllä. Siihen! Mun silmät heittää yli. Laske ne alas. Ei toimi. Tää toimii. Kengät luistaa. Sä kaadut, sit me ei jää enää kaipaamaan tuota.
Sliding the DMs like. Voi sota! Sliding out of the DMs like. Se on mulle melkein kuoli. True story. Hashtag scariest moment of my life, melkein niin kuolin. Tässä on tota noin mun lapsuuden yksi suurimmista haasteista. Silloin kun mä olin alakoulussa, niin tän päälle pääsy oli niinku ultimaattinen vaikeus. Mä en tiedä, että miksi, koska tää on niinku oikeesti aika helppo. Mutta kai nyt intokin pääsee. Tedäs. Intokin pääsee. Ei. Tultiin tota noin Inton kanssa tämmöselle paikalle, missä on tota noin pelkästään yksi tämmönen, mikä tää nyt on, tämmönen joku taideteos, varmaan joku patsasta joku, en mä tiedä yhtään, ei tää varmaan esitä ollenkaan mitään. Into ei kiivennyt sinne ihan päälle, koska Into ei löytänyt tarpeeksi jalansijaa. Mad lad. Mut hei, huomenna tulee olemaan hyvä päivä. Huomenna ollaan tota noin, ainakin Petteri Pesosen kanssa. Mm-hmm. Ja jos te et tiedä, kuka on Petteri Pesonen, niin en mä tiedä mitä mä voin sanoa teille. Peppe on mies. Kiva close up. Haluatko lähemmäs? No, sinut kyllä, mutta kameraa en. Minä aion tehdä nyt mun elämäni ensimmäisen katolta katolle hypy. Roof cap! Tää on noin 0.5 metriä. Mutta siis tää on sitäkin vaarallisempi. Tosi sketchy. Jep. Tää on niinkö ihan ennennäkemätön väli. Pääseeköhän Lauri tätä? Ei oo. Kolme, kaksi, yksi. He. Hui, että oli lähellä, että ois tippunut. Sinne meni. Jaa. Tää oli hyvä. Into, et uskalla tehdä samaa kuin mä. Mä vedän sen vauheella. Mitä? This is gonna next level. Mitä? Ei, Into, ei! Eka roof cap. Boom! Ja siis niille, jotka väittää, että siinä ei pudotusta mukaan. Molemmat meistä hyppäs ton väli yli, mikä tossa on. Jep. Ja ton repun. Nyt tuntuu hyvältä. Eikä. Jätti. Ei se kaukana ollu. Ei. Ei vitsi. Se on hyvä haaste. It is very nice challenge, this jump we are doing here. High-quality kuvaamista. Täällä se Helsingin legenda kuvaa sen videoita. Niin, ja me kuvataan Helsingin legendaa kuvaavaa videota. Oh. Oho, saidi! Eiku, jolo. Lol. Nyt vaihdetaan paikkaa. Tulee se semmonen kaikista kriimiä semmonen, että me osataan teleporttaa! Mikä sun MP on tästä, niinku, tästä seikkailusta, mitä ollaan tehty näillä niinku, tämmöisillä uusilla spoteilla, tämmöisillä vähän tylsemmillä? Ihan jees, sattuu jalkoihin ja se on hyvä merkki. Jep. Ei. Ai vitsi, kun
Petteri on tommonen freerunneri, kun se tekee voltteja. Niin. Joo, free jonne. On se kova, on se kova, on se kova. Se oli helppo. Tämä temppu on omistettu koko Nameless-porukalle. Tein tempun, mutta huonolla alastulolla. Vain 7.5 pistettä kautta 5. This is me going again. And this is the take 357. Now it was a perfect thick landing. 10 out of 10. Oi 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 oi. On se kovaa. Sieltä tulee. Sun pitää, Petteri, tietsä, hypätä kovempaa ja laskeutua siihen päälle. No niin pitää. Mitä ihmettä mä teen? Miksi mä en hyppää? Crosswall. Wait, this is illegal. Stretching! Niinpä, Petteri, sun pitää vaan tehdä se. Don't think about it, just do it! Petterillä on ollut viime päivinä semmonen, että aina kun se ei onnistu, niin sitten sanoo, että vielä yksi, sit se on mennytkin siihen, että on tehnyt vielä 30. Ei siinä, mä tykkään tästä asenteesta. Heippa, Julma, mä olen! Joo, hei, tää video alkaa olemaan tässä. Joo, tää video alkaa olemaan tässä. Meitä oli tän viikonlopun aikana vaan minä ja Into paikalla niitten vierailevien tähteen lisäksi. Koska kaikki muut meistä oli jossain, missä liian olikaan. Ne on jonneja! Mutta ei meillä sen enempää. Kiitos, että katsoit video. Muista tykätä. Kommentoi jotain tyhmää. Muista tilata PewDiePie, muista tilata kanava. Ei mulla muuta. Jaa. Tähän ensi videossa!